tavoitteena on, ettei tulvista aiheudu palautumatonta ja korjaamatonta vahingollista seurausta ympäristölle tai kulttuuriperinnölle. No nyt alkaa tulemaan näitä toimenpiteitä, mitä ehdotuksessa on esitetty. Ensimmäisenä on toimenpiteitä, jotka tähtää tulvariskien vähentämiseen. Tämä on siis hyvin erityyppisiä toimenpiteitä, kuten tulette huomaamaan. Ei myöskään voimataloudella, koska ne joutuu pudottamaan kalsista hyötykorkeutta. Siis kenelläkään ei ole hyvin. Ja mä olen ajatellut, että tämä kanava tasoittaisi sitä olotilaa. Mölkkärissä vedenpinta laskisi. Voimalaitoksen ei tarvitsisi laskea, koska se tekee sen vasten tahtoon sen veden ohijuoksutuksen, koska se menettää siinä koko ajan jotain. Ja sen ei tarvitsisi laskea Pälkänlahden vedenpintaa niin alas, koska tässä olisi tämmöinen kanava, joka toisi vettä tilalle Pälkänlahteen. Kolmas on se, että kun asun rauhoitetulla alueella, eli museovirasto on rauhoittanut minun tonttini, kysymättä multa mitä mieltä mä olen tontin arvon laskemisesta. Haluaako joku ostaa sellaista tonttia, millä et saa kaivaa lationpistoon syvemmälle? Tai jos haluat kaivaa, niin museoviraston ihmisen täytyy olla siinä koko ajan paikalla. Kun siitä vedettiin naapureihin vesijohtoon, niin siinä oli museovirasto paikalla. Niin olen sanonut, että kun tämä hanke kustantaa niin arkeologiset kaivaukset. Olisi mielenkiintoista nähdä todella, mitä vielä sieltä löytyy, koska se on niin suuri alue, että tämä kanava-alue ei loppujen lopuksi siitä turmelle kovinkaan paljon. 60 vuotta tuolla joella kulkeneena sekä yläpuolella että alapuolella, niin en löydä minkäännäköistä järkeä tämän koko projektin, että 86 miljoonaa pitäisi laittaa tuommoiseen hankkeeseen. Siis haetaan kulttuurimaisemat, pilataan. Ja kun kaikki muut kanavat, jotka tiedän, mitä on rakennettu Kokemäelle, niin yksikään niistä kanavista ei ole kunnossa. Ja se on se, että tässä lähes 200-sivuisessa hallintasuunnitelmassa on Kokemäen kaupunki mainittu yhdellä sivulla, yhdessä kohtaa, ja se on siinä, kun on lueteltu tulvaryhmän jäsenet. Muuten tässä ei mainita Kokemäkeä eikä Kokemäen kaupunkia, vaikka kaikki nämä toimenpiteet keskittyy Kokemäen alueelle. Mutta se siitä. Tämä opus pitää sisällään voimayhtiön hakemuksen, eli vesien säännöstelystä, eli toisin sanoen silloin kun voimayhtiö on hakijana, niin voimayhtiö on myöskin edunsaajana tässä asiassa. Aikataulullisesti tämä on mun mielestäni erittäin ongelmallinen. Tässä sanotaan, että 3 vuoden sisällä luvan saannista niin toteutetaan Säpilänniemen oikaisukanava. Sitä vastaan alapuolisten alueiden tulvasuojelu ja Huittisten tulvasuojelu, muut toimenpiteet toteutettaisiin 20-luvun loppuun mennessä. Eli täältä virtaa vesi, jos otetaan niin Porikin huomioon, täältä virtaa vesi, mutta Porissa ei ole valmiutta ottaa sitä vastaan. En ymmärrä tällaista suunnittelua. No niin, kiitoksia.